testataan Wildwood Castown puukaasukeittimen keittokykyä, eli käytetään ihan tota vettä testinä. Tuossa meillä on 0,5 litraa kylmää vettä. Ja kokeillaan sille, että lähdetään litralla keittämään tämmöisestä komeasta elefanttikannusta. Aloitetaan tuohon vielä se toinen puoli litraa vettä. Kas noin. Eli tämmöistä määrää vettä lähdettäisiin sitten keittelemään tuolla puukaasukeittimellä. Ja tokihan me sen verran monimutkaistetaan asiaa, että otetaan kaksi keitintä, kaksi kulhoa, toiseen puuta, laudasta tehtyjä puupalasia, semmoisia pikkusen sormenpää, peukalanpää kokoista suurempia ja välillä vähän pienempiäkin närelaudan palasia, ja toiseen laitetaan sitten pellettiä ja katsotaan, minkälaisia eroja saadaan tuossa keittoajassa, että pystyykö sillä ihan oikeasti keittämään esimerkiksi ruokaa. Ja sitten niitä testiin. Tuossa on tällä puolella puupalikoita ja tuolla oikealla puolella on sitten pellettiä. Sytytys tapahtuu tämmöisellä valopetrolilla sen takia, että saadaan se syttymään mahdollisimman tasaisesti, niin tulee sitten vähän vertailukelpoisempi tästä testistä, että kun on erämies, niin toki ei tämmöistä käytössä, paitsi jos olisi pakko. Eli molemmissa astioissa tulee olemaan sitten, no laitetaan tulilehden. Eli siinä lähti keittimet tulille. Molemmissa astioissa on tasan 1 litra kylmää hanakylmää vettä. Vatskasta tuonne. Sormet ei haittaa. Ja noin, meillä siellä on kaksi identtistä systeemiä, toisessa puuta ja toisessa pellettiä. Sitten jäädään seurailemaan, että miten siellä vesi kiehuu ja miten kauan, miten nopeasti lähtee. Ja kaikki mahdolliset tiedot tietysti otetaan ylös. Noin, ja ensimmäinen 5 minuuttia on vierähtänyt, ja taas huomataan niin kuin edellisessäkin pelkässä polttotestissä, että toi puu aloittaa kyllä paljon rajummin, niin kuin liekeistä näkyy. Että siellä alkaa kiehuminen, on varmaan aika lähellä. Mutta toisaalta taas näyttää, että pelletissä toi liekki on niin kuin tavallaan kohdistetumpaa, että ilmeisesti siinä ehkä menee ihan niin paljon sitten lämpöä tuonne NS-harakoille. Et katsotaan. Sitten otan tuossa noin 5 minuutin välein otan klippiä, paitsi tietysti siinä vaiheessa, kun rupeaa jompikumpi kiehumaan. No itse asiassa nyt ollakin aika lähellä, että puuta käyttävä poltin on erittäin lähellä varmaankin kiehumispistettä, että sinne rupeaa jo kuplia muodostumaan pintaankin. Pelletissä nyt ei ihan vielä, että siellä on toki kyllä kuplia on tuolla pohjassa näkyy jo, mutta ne ei vielä nouse ylös, mutta puupuoli alkaa olla kyllä hyvin lähellä kiehumispistettä. Että enpäs vielä katkaisekaan tätä klippiä, että katsotaan kuitas, jos vaikka saatais taltioitua tämä kiehumaan lähtö. Liekit on huomattavasti isommat, mutta eivät tule kestämään toki niin kauan niin kuin edellisessä polttotestissä huomattiin, niin se sitten oli aika nopeasti ohi, että sehän ei ollut kuin pikkusen reilu 10 minuuttia puulla ja pelletillä paljon pidempään. Ja kyllä se näyttää siltä, että tosiaan tuota lämpöä menee hukkaan, liekit lyö tuolta kulhon ohi aika pitkälle. Nämä on tämmöisiä jotain, olisiko jotain koiran ruokakuppeja, vaikka ei minulla nyt koiraa olekaan, mutta nämä oli ainoat tämmöiseen käyttöön sopivat astiat, mitä mulla oli 2 identtistä kappaletta, että pystytään taas tämä vertailu pitämään tässä tasapuolisena molempien suhteen. Kyllähän siellä nyt näyttäisi joo, että puupuoli alkaa tosiaankin kiehumaan täällä pikkuhiljaa.
Eikä pelletti kyllä kovin kaukana tule varmaan perässä, että kyllä sieltä höyryä muodostuu hyvin. Pohjassa on tosiaan isoja kuparikelmiä tai itse asiassa koko pohjaan kuplien peitossa. Nyt mä kyllä melkein pistäisin tähän tietynlaisen rajaviivan, että nyt voisi sanoa, että toi puupuoli se jo kiehuu. Eli kameran kellon mukaan 8 minuutin kohdalla kävi puupoltin kiehuttamaan tuota litraa kylmää, hanaa kylmää vettä. 8 minuuttia ja kiehuminen alkoi. Ja 10 minuuttia sytytyksestä puupuoli, niin kuin varmaan liekeistäkin varmaan voi päätellä, niin kiehui jo ihan kohtalaisen hyvin, on kiehunut jonkun aikaa. Mä vielä kokeilin tuossa katsoa vähän tuosta lähempää. En tiedä saako tästä juurikaan mitään selvää, mutta kiehu reilusti. Pelletti aloittelee tuossa pikkuhiljaa kiehumista. Kyllä se kuumaa toki on, mutta no joo, voisi sanoa, että nyt se, sanotaanko, että nyt ollaan hyvin lähellä samaa pistettä kuin mikä pistettiin rajaksi tuossa puupuolen kiehumisessa, niin se on 10 minuuttia ja pelletti käy. Pellettipoltin käy keittämään litraa vettä. Laitetaan tuohon taas kamera tuohon framille. Ja sitten otetaan taas tuossa noin viiden minuutin päästä seuraava klippi. Nyt pitää ottaa vielä yksi väliklippi tässä, koska sitten toi puuta käyttävä keitin alkaa pikkuhiljaa hiipua ja on ollut tuosta 12 minuuttia vasta sytytyksestä. Vesi toki vielä kiehuu, mutta ei enää liekkiä kovinkaan paljon siellä ole. Katsotaan sitten, missä vaiheessa kiehuminen loppuu. Ja pelletti näyttäisi nyt tuossa kiehuttavan vettä silleen pikkuhiljaa taso, ei mitenkään rajusti, mutta kuitenkin kiehuu. Ja 15 minuuttia sytytyksestä. Puuta käyttävässä keittimessä ei ole enää liekkejä ollenkaan. Tosi hyvä hiillos, vesi vielä kiehuu kuitenkin. Pelletti taitaa ruveta tästä vasta pikkuhiljaa niin kuin lämpiämään ja kiehuminen alkaa olla jo ihan tuommoista reilua. Eli katsellaan taas vähän eteenpäin, että mitä tässä tulee tapahtumaan. Ja 19 minuuttia sytytyksestä ja kyllä nyt täytyy melkein väittää, että toi puuta käyttävä keitin ei enää jaksa kiehuttaa tuota vesimäärää, että vielähän sieltä toki höyryä nousee. Kuumahko vesi, mutta esimerkiksi kuplan muodostus on loppunut lähes kokonaan. Et ilman lämpötilahan on tässä semmoinen 2-3 astetta pakkasella, että tokihan lämmin vesi siellä höyryä, mutta pelletti kiehuttaa erittäin hienon tasaisesti aika. Ei voi sanoa, että rajusti, mutta ihan normaalisti. Varmaan menee vielä aika pitkälle, mutta puupuoli kyllä nyt pitää täytyy sanoa, että ei kiehu enää. ...25 minuuttia sytytyksestä ja puukeittimessä, tai siis puuta käyttävässä keittimessä ei ole enää kuin pikkusen hiilosta jäljellä, mutta pelletti vaan jaksaa rakata, siellä on ihan hyvät liekit ja kiehuminen jatkuu hyvin tasaisesti ja mukavasti. Mä vähän zoomaan tohon, niin näkee vähän tuosta. Täällä on niin höyrystä, että pitää käydä vähän puhaltamassa. Vähän siitä tätä paljon selvää saa, mutta kiehu, hyvin kiehu. Jatketaan tässä vielä tarkkailua. Ja aika lailla tasan puoli tuntia sytytyksestä ja pelletti palaa vielä reilusti liekillä
kiehuminen on tasasta ja hyvää. Puuta polttavalla puolella ei tapahdu enää yhtään mitään, että pikkusen vielä lämpimästä vedestä äyriä nousee, mutta pelletti rokkaa vaan. 35 minuuttia sytytyksestä ja vielä liekki palaa ihan sanotaan kohtalaisesti. Tän nostaa vähän tätä kameraa tuohon lähemmäksi, niin näkee paremmin sitten tuon mahdollisesti tuon kiehuminen. Toinen puoli on vähän niinku peli menetetty, mutta suuntaan nyt sille, että molemmat siinä vielä näkyy kuitenkin. Elikkä noin, 35 minuuttia ja on koko ajan kiehunut ihan tasaisesti ja liekki on vielä kohtalaisen voimakas. Toki se sitten hyvin nopeasti hiipuu siinä vaiheessa, kun niin sanottu poltettava materiaali loppuu, mutta hiilostahan siinä kestää vielä aika pitkään sen jälkeen. Tässähän olikin nyt tarkoitus vähän seurata tätä kiehumisprosessia eikä paloa. Neljäkymmentä minuuttia sytytyksessä ja vielä kiehuu, eli tää on nyt kiehunut puoli tuntia yhtäjaksoisesti ja ihan reilusti. Ja vielä on tuli, on ihan, liekit on ihan kohtalaisen hyvät, ettei vielä ole päästy edes tuohon hiilosvaiheeseen. Tää näyttää tosi hyvältä. Et itse asiassa mä tuossa kesäkeleissä kokeilin tosin tuulisissa olosuhteissa, mutta kuitenkin niin tuommoista porkkanoiden ja perunoiden keittämistä, niin kyllä ne yhdellä tuommoisella tulipesällisellä pellettiä, niin kyllä ne kypsäksi asti sai. Mutta jatketaanpa vielä. 45 minuuttia vielä mennään ihan täysillä. Nyt pitää vaan tehdä semmonen pikkunen operatsuuni, että nämä on niin laakeet nämä astiat, tuppaa olemaan semmonen vaara, että kiehu kuiviin, niin mä laitan tosta toisesta kaudan vähän tonne. Vähän on lämmintä vettä, mutta kuitenkin. Katsotaan vieläkö saadaan toikin kiehumaan tuossa. Mut tosi hyvin on kyllä, että koko ajan on hyvin tasaisesti kiehunut. 48 minuuttia sytytyksestä nyt liekit loppu aika totaalisesti. Tosin nyt taisin ton veden lisäyksen tehdä vähän huonossa vaiheessa, että nyt ei ihan kerennyt käydä kunnolla kiehumaan. Kyllä siellä niinku kuplaa vielä pohjalla on ja aikaisemman kokemuksen perusteellahan toi hiilos tekee semmoisen liikkeen, että se hetkeksi melkein niinku näyttää sammuvan ja sitten se herää uuteen eloon, että saisi nähdä vielä, että lähteekö tää vielä kiehumaan. Mutta mikäli näin, niin sitten jatketaan testiä, jos ei, niin sittenhän se on siinä. Mutta tosi kauan toi kiehu, että semmoinen, mitä siinä meni, reilu puoli tuntia kiehu koko ajan, että kyllä siinä ihan soosit saa tehdä. 55 minuuttia sytytyksestä ja siellä nyt ei vieläkään toi hiilos mun mielestä päässyt ihan niin kuin täyteen vauhtiin, että se nyt, sanotaanko niin, nappa ei ehkä ihan kiehu, mutta ei paljon muutakaan. Tosiaan nyt vähän jäi harmittamaan tuo, kun mä vähän väärässä kohdassa ehkä laitoin sinne lisää vettä, että se kiehuminen loppui. Että se jos olisi kannella kiehunut, niin todennäköisesti se olisi kiehunut tähän asti. Mulla on kyllä semmoinen pikkuinen aavistus, että se saattaa vielä kiehua. Siellä on nimittäin niin iloksista näkyy, että siellä on tommonen aivan pieni tollanen sininen liekki, mikä tulee sieltä, että siellä on vielä, kyllä siellä vielä niin kuin voimaa riittää. Mutta katsotaan nyt, jos se vielä hyvinkin lähtisi tuosta kiehumaan. 1 tunti ja se on tasan tunti sytytyksestä ja vielä sieltä höyry nousee ja pientä kuplamuodostusta pohjalla, mutta ei jaksa ihan kiehua. Kyllä mä luulen, että tossa hyvinkin pystyisi
ruuan keittämään. Että toi nyt on vähän, jos niin kuin ajattelee, vertaa tuohon, mitä käytettiin puupalikoilla kuivalla laudan pätkällä, niin se olisi lähinnä semmoisia, että jos pitää nopeasti saa keitettyä. Muutama minuutti nopeamminhan se kiehahti, mutta sen kiehuminen ei kestänyt sitten kauan. Että kaffetta ja teet siinä pystyy tekemään, mutta ei oikein niin kuin mitään. Ainakaan raasta eineksistä tehtyä ruokaa keittämään, mutta kyllä täällä pelletillä niin periaatteessa pystyy tosiaankin ihan tuolta, jos malta ottaa vaikka perunaa ja porkkanaa, niin kyllä ne kypsäksi saa yöllä tuommoisella pesällisellä. Et näihinhän kumpaakaan ei ole lisätty tässä kokeen aikana polttoainetta, että se on se, mitä siellä on ollut, niin se on poltettu. Toki täytyy sanoa myöskin sen, että puutahan on painollisesti noin puolet siitä, mitä pellettiä. Et siinä jos käyttäisi jotain kuivaa koivua tai jotain tuommoista, niin tokihan se sitten palasi ja lämmittäisi varmaan jonkun verrankin pidempään. Mutta toi pelletti on kyllä tosi hyvä. Sääli vaan, että sitä ei tuolta luonnosta löydy ihan tuommoisena. Se olisi melkein sitten kannettavaa mukana, jos lähtee metsikköönkin vaikka ruokaa laittelemaan. Mutta mä vielä tässä seurailen, mitä tapahtuu. Tuolla on vielä ihan kohtuullisen hyvä hiilos on tuolla pöntössä. Että kyllä se ainakin jaksaa tuon yhden lämpimänä pitää, jos ei. Ei se varmaan enää kiehumaan lähde, mutta katsellaan. Tuossa pitää vielä näyttää tommonen juttu, kun tuolla on semmonen mielenkiintoinen sininen liekki kuitenkin vielä tuolla. Mä yritän nyt saada tän kameran tästä varovasti jalustalta pois, että jos sen vaikka sattuu näkemään tuolta, että minkälainen. Että siellä on tommonen pikkanen sininen tulipalaa vieläkin, vaikka tästä alkaa olla jo reilu tunti siitä, kun pistettiin se tulille. Että tässähän on vielä kaikki mahdollisuudet, että se vaikka ryökäle lähtisi kiehumaan. Pikkasen kyllä epäilen, mutta kuuma se on joka tapauksessa. Ei tuonne viittisi kauhean pitkäksi aikaa sormea laittaa. Siellä on vielä, vaihdettaisiin vähän höyryjä pois, jos näkisi. Pientä kuplan muodostusta näkyy vielä tuossa pohjalla. Ja todella tommonen nätti. Nätillä sinisellä liekillä vielä. Voisi sanoa, että palaa. Ei pelkästään ole hiilos, vaan vähän niin kuin palaa. Ja tunti 10 minuuttia sytytyksestä ja nyt alkaa, vielä se jaksaa pitää sen kuumana, ei keittää, mutta jaksaa pitää kuumana, että äsken tein tämmösen empiirisen kokeen, eli tyrkkäsin sormen sinne, niin kyllähän täytyy myöntää, että melkoisen kuumaa oli, että kyllä siellä vielä varmaan vihannekset kypsy. Ja nyt alkaa olla tunti 20 minuuttia siitä, kun sytytettiin. Tunti 10 minuuttia siitä, kun tää käy kiehumaan. Ja vieläkin se on ihan, sanotaanko, kohtalaisen kuuma. En kyllä lähtisi käsiäni tossa vielä pesemään. Että ei se nyt kiehu, mutta ei paljon muutakaan. Mutta hiilos alkaa olla kyllä tuolla jo sen verran heikko, että mä luulen, että päätän testin tähän tosi hyvin. Pelletti pärjästä. Mä nyt yritän tästä koostaa jonkunnäköisen jutun tonne tupeen. Ja varaston kätköstä löytyi tämmöiset aarteet kuin kellyketle ja chilliketle. Eli nämä on tämmöisiä risukeittimiä, todella nopeita, polttaa mitä vaan palavaa. Et laitan tässä jossain vaiheessa pätkän näistäkin sinne
tupeen näkymään.